keskukseen ja Veso 2018 tapahtumaa. Upea tapahtuma tulossa ja hienoa nähdä teidät kaikki täällä. Tuossa puhuttiin, että nyt jos täällä kun törmäilette vähän näissä tiloissa, salissa ja muussa ja tuntuu, että olette jonkun tiellä, niin voidaan tämmöinen puujalkavitsi heittää, että te oikeasti olette tiellä. Koska siis tästä on mennyt ennen tien. Meillä on vesopäivä nyt käynnissä, just saatiin startattua ja tutustumiskierros koulun tiloihin ja hyvältähän tämä näyttää. No sitä, että säilyy hyvä fiilis, ihmiset saa paljon uutta osaamista, näkee uusia juttuja ja myös se, että opettajat tapaa toisia yli kuntarajoja ja vanhojen koulujen kollegoita, sillä on iso merkitys tänä päivänä, että me nähdään niitä. Meidän yhteistyötä nyt mietitään just tätä opettajien osaamisen kehittämistä, tämä vesopäivä on yksi esimerkki siitä. Vesokalenteria yhteisiä, me pyritään työ- ja loma-ajat saamaan samaan, sitä toimintakulttuuria viemään. Eli paljon sellaista koulutusyhteistyötä ja toimintakulttuurin muuttamista, koska kahdestaan sitä on helpompi tehdä kuin yksi. Ihmiset on innokkaana, opettajat näytti kaikki olevan tuolla erittäin niin kuin iloisella mielellä ja käveltiin just Ilkka Halavan luennon ohi ja siellä oli sali täynnä kuuntelemassa, että mitä tulevaisuus tuo tullessaan. Ja niin, hyvältä vaikuttaa. Olen Janne Mäkinen, opetuspäällikkö ja Mäntsälän kunnasta. Me pidettiin vastaavan tyyppinen vesotilaisuus viime vuonna ja lähdettiin yhdessä kehittelemään tai jatkokehittelemään tätä asiaa sitten yhdessä Tuusulan kanssa. Oikein hyvillä fiiliksillä, eli ihmiset on tehnyt paljon työtä tämän eteen ja ihmisille on paljon erilaisia mahdollisuuksia osallistua ja tehdä oman kiinnostuksen mukaan ja sen mukaan, että mitä siitä on hyötyä omalle työlleen. Aivan upea fiiliksi. Mulla on sellaisia odotuksia, että mä toivon, että ihmisillä tulee hyvä tunne, positiivinen, iloinen tunne siitä, että okei, että mä saan tästä jotain omaan työhöni ja sitä kautta se taas tukee sitä, kun tämän jälkeen palataan omaan kouluun tekemään työtä, että mulla on jotain uutta, mulla on jotain innostavaa myös jatkoa ajatella. Meidän tulee miettiä tarkkaan se, että minkälaiset rakenteet me luodaan, jotta ne tavoitteet on mahdollista toteuttaa. Me edistämme myös yhteisöllisyyttä. Ja oppiminen, osaamisen edistäminen. Aivan loistavalla fiiliksellä. Just mietin, että meidän kuntastrategian kaikista tärkeä osa on se, että me teemme yhdessä uutta Tuusulaa. Ja mun mielestä tässä päivässä kiteytyy se aivan täydellisesti. Että tässä tehdään yhdessä. Koko päivä on syntynyt yhteistyön tuloksena, ei pelkästään kunnan sisällä, vaan kahden kunnan välisenä yhteistyönä. Ja tämä päivä yhdistää sitten opetus- ja koulutusalan toimijoita niin kansallisesti kuin sitten tältä alueelta. Ja täällä on hirveän hyvä meininki, ei ole unohdettu huumoria ja tuntuu, että ollaan saatu vielä Tuusulaan niin kuin sellaiset nimetkin puhumaan, että me tehdään yhdessä uutta Tuusulaa ja tehdään Tuusulaa näkyväksi. Ja kiitoksia visertäjät. Ja mitä puhuttiin äsken opettajien osaamisesta? Joo. Erittäin hyvillä fiiliksillä, että hienoa katsoa uudet tilat ja uudet näkökulmat, mutta ennen kaikkea viehätti just tämä, että millä te olette lähteneet strategian kautta tästä liikkeelle, että siellä on niin kuin isot tavoitteet takana ja sitten pistetty toimintaan tämä. Ja nyt ollaan näissä kädentaitojen tiloissa ja viehättää silmää vanhaa teknisen työn opettajaa erittäin miellyttävä hyvä tila. Täällä olisi hyvä olla ihmiset tulla katsomaan, että miten nämä asiat pitäisi olla hoidettu. Tunnelmat on tosi hyvät, että tämmöistä yhteistyötä kyllä koulumaailmassa tarvitaan ja myös kuntien välistä yhteistyötä, että sitä ei ole koskaan liikaa. Että tavallaan ollaan kyllä Mäntsälä ja Tuusula tässä niin kuin eräällä edelläkävijöitä, että pystytään tämmöistä yhteistyötä tekemään, niin onhan silloin tietenkin hyvät tunnelmat. No odotuksena on tietenkin, että saadaan niin kuin, opettajien ammattitaito edelleen kehitettyä, yhteistyötä kehitettyä ja semmoinen niin kuin päivä, että jatkossakin voidaan vastaavanlaisia tilanteita järjestää, tilaisuuksia. Sen takia niin kuin se
tapanteessa. Sä voit kokeilla sitä, että se on tämmöinen verkkomoduuli, jossa on 10 kysymystä, niin opiksä nää niin tätä kautta niin hyvin. Jos ei A toiminut, niin kokeile B, tai jos ei B, niin sitten C, ja yleensä C sitten toimii, mutta jos ei, niin sitten D. Ja sen jälkeen pikkuhiljaa me päästään siihen, että esimerkiksi sun tapa oppia, niin se yhtäkkiä niin sun, se A ja B ei olekaan kolahda, mutta se on semmoinen, että sä saman tien ymmärrät sen ihan täysin. Joo, kyllä ne semmoiset oikeastaan keskeiset asiat liittyy yhteiskunnan systeemien muuttumiseen. Että jos ymmärtää kohtuu hyvin sen, että mitä näyttää seuraava liikennejärjestelmä, tuotantojärjestelmä, ruokajärjestelmä, finanssijärjestelmä, energiajärjestelmä, niin sitten opettaja osaa jo helposti niin kuin sillottaa siihen seuraavaan maailmaan. Ja yleensä sen jälkeen, kun niin kuin opettajalla on mielenrauha ja semmoinen niin kuin tulevaisuuden semmoinen, tämä siirtymävaiheen ajatus on niin kuin kirkas, niin oppilaat rauhoittuu, koska silloin oppilaat näkee, että nyt ollaan niin kuin turvallisella tiellä. Ja tähän suomalainen opettaja pystyy kyllä helposti niin halutessaan. Mitä se esimiehen työ sitten tänään on? Niin esimies on kyllä tulkki, se on luotaa ja sen pitää puhua oman porukan puolesta, hankkia voimavaroja, linkki pystysuuntaisessa ja kaiken suuntaisessa viestinnässä. Palautteen antaja, innostaja, pelkojen poistaja, katalysaattori ja aktivoija. Ja tässä nyt oli vain 6 keskeistä roolia. Näin on aika paljon muuta. Jos mä vielä, mä luulen, että riippumatta siitä, mistä oppiaineesta me puhutaan, mä en uskalla nyt sonderata vieraiden kielteen tai äidinkielikirjallisuus, mutta mietin reaaliaineita. Niin mä ajattelen reaaliaineiden näkökulmasta vähän tätä samaa, että se, että teetetäänkö tehtäviä, jotka auttaa vaikka nyt ymmärtämään tai ehkä ymmärtämään, vai edellytetäänkö me sitten jo, että se oppilas osaa vaikka soveltaa sitä käytännössä. Jos mä mietin niin kuin meitä aineenopettajina, meillä voi olla vaikka 6 maanantaina 6 7-luokan hissaantuntia peräkkäin. Mulla on muuten ollut kerran sen, että se oli erittäin mielenkiintoista. Se voi olla 10 oppilaalla se ajatus, että jos hän ei tee kaikkia tehtävistä kappaleista, niin, tai sitten se on 10 vasta, kun tekee kaikki tehtävät kappaleista. Ja sitten sillä voi olla sillä 7 oppilaalla se, että kun tekee pari tehtävää, niin sitten se riittää 7. Se voi olla hyvin niin kuin kirjavaa. Tämän vuoden alussa Mäntsälän ja Tuusulan opetuspäälliköt Markus Torvinen ja Janne Mäkinen kutsuivat työryhmät kasaan ja mietittiin tätä yhteistä koulutuspäivää. Ja siitä sitten eri työryhmien kautta meillä on ollut messuosasto, tietenkin pajatiimi, koulun oma osasto, turvallisuus, TVT, jotka sitten lähtivät tätä tapahtumaa suunnittelemaan. Hieno iso tapahtuma. Täällä on tällä hetkellä noin 800 ihmistä. Ja tämä on kyllä sellainen voimanosoitus kahden kunnan yhteistyöstä. Ja jos me ajatellaan se meidän tärkein asia, se pieni oppilas, joka tulee kouluun. Me jaetaan täällä sitä osaamista, opettajat toisillemme ja se menee sitten sinne luokkahuoneisiin oppilaille, minne sen pitääkin mennä. No, semmoista positiivista pöhinää ja tekemistä erityisesti. Eli pajatarjonta on aivan loistava. Meillä on ihan äärestä laitaan on digistä hyvinvointiin, oppiaineisiin, kaikkea sillä välillä. On huomioitu isoilla luennoilla myöskin johtamisen kulttuurin muutos ja tulevaisuuden asiat, niin kuin tällä hetkellä on täällä Ilkka Halavan luento meneillään ja moni muukin, eli odotukset on aika isot ja tällä hetkellä ainakin näyttää, että täyttyvät. Esimerkiksi tulee mieleen tämmöinen koe, jossa oli opiskelijoita ja toisille annettiin deadline, että tämän homma täytyy olla valmiina siihen ja siihen mennessä. Ja sama deadline kuin toiselle ryhmälle, mutta niille purettiin se projekti tämmöisiksi väliin. Siellä oli selkeät välitavoitteet. Ja no sitten sen jälkeen mä katson työtehtäviä tai muita tärkeitä tehtäviä, mitä täällä sudulistassa on. No kyllä se ydinviesti varmasti on se, että mä ajattelen, että ajanhallinta on pohjimmiltaan arvojen hallintaa. Eli ajanhallinta ja sen tekniikat niin on keino varmistua siitä, että sun elämään varmasti mahtuu hyviä, merkityksellisiä, tärkeitä asioita tänään eikä sit,
joskus, jossain epämääräisessä tulevaisuudessa. Aina tulee paljon kaikkea uutta, että kyllä se mun viesti on se, että et ihminen, johon pystyt, tai nopeiten sä pystyt vaikuttamaan asioihin sillä tavalla, että sä pyrit vaikuttamaan itseesi ja siihen omaan ajatteluun. Kyllä nykypäivänä, niin kun, vaikka sä olisit kuinka kova asiantuntija, niin se ei ikävä kyllä riitä, vaan meidän täytyy opetella näitä itsen johtamisen metataitoja, joista tämä ajanhallinta on yksi. Et meidän täytyy opetella olemaan omien itsejemme pomoja. Se ei ole helppoa, mutta se on valtavan palkitsevaa sitten, kun siitä pääsee vähän niin kuin juonen päästä kiinni. Suomalainen aikuinen katsoo tällä hetkellä noin 90 kertaa päivässä puhelinta sellaisella automaattiohjauksella. Ja luvut vaihtelee, 50-220 on isoin, minkä mä oon kuullut. Kannattaa ja on hyödyllistä keskittyä siihen, mikä on itselle tärkeää. Kiitoksia. No kyllä tässä pikkuhiljaa alkaa jo voida hengittää, että näyttää siltä, että kaikki riittää ja kaikki on tyytyväisiä. No varmaan kahvin keittäminen, että tietysti on keitelty vähän tällaisilla kotikeittimillä, että ei ole mitään suurkeittiölaitteita ollut, että kyllähän tämä ihmismäärä on aika paljon siihen nähden, mutta että monta pistettä ja monta ihmistä, niin ihan hyvin tämä on mennyt. No meitä on ollut vanhempainyhdistyksen väestä, minä ja sitten Vilkmanin Mari, jotka ollaan tätä nyt sitten puolisen vuotta suunnilleen organisoitu. Ja sitten meillä on semmoinen noin 20 hengen tiimi ollut tässä, jotka on vanhempia tässä ollut mukana tämän päivän ajan. Ja sitten myös noita oppilaskunnan oppilaita ollut sitten tässä vähän kuljetusapuna. Meillä on sujunut tosi hyvin. Meillä on tosi paljon ollut asiakkaita, mutta tosi hyvällä fiiliksellä on kaikki ollut. Ei ole mitään ongelmia ollut. Iloisella mielellä ollaan autettu kaikkia, jotka apua tarvitsee. Hyvä meininki. Mun mielestä on ollut, nyt on kahden kunnan yhteinen veso, niin mun mielestä on ollut loistava yhteishenki, semmoinen kahden kunnan hyvä fiilis. Että on ollut tosi kiva nimenomaan niin kuin kollegoiden pajoissa käydä katsomassa, että kuinka paljon meissä on sitä virtaa ja ideaa ja niitä juttuja, mitä voidaan jakaa muille ja viedä sinne luokkiin. No siis se, että sun ei tarvi olla mikään superosaaja, niin sulla on jo ihan hirveästi kaikkia juttuja plakkarissa, mitä sä voit käyttää tuolla ja jakaa niitä muille. No mä oon menossa tuonne Susi-jengin Detmanin luennolle, että sieltä jotain mielenkiintoista. On ollut sillä tavalla kiireistä, että kun oli ensin tuo parkki pirkkona tai siis parkki ohjaajana, niin siinä meni vähän aikaa. Sitten oli toi Anna Perhon luento, joka oli mielenkiintoinen. Sinne vaikka vähän myöhässä niin pääsinkin vasta. Ja sitten mun oli tarkoitus tulla tähän pajaan, mutta sitten tuli ongelmia tuo audiopuolen kanssa. Oli niin säätämässä, että silleen niin kuin, valitettavan vähän on itse päässyt osallistumaan pajoihin, mutta tosi mielenkiintoista on ollut se, mitä on nyt niin kuin ehtinyt näkemään. Et mä tykkään tästä rakenteesta tosi paljon tämmöisestä, että saat itse valita ja ottaa just ne mielenkiintoisemmat jutut sieltä päältä. Oikein onnistunut.
Täällä ilmeisesti jonkunnäköistä erä- ja kalastushommaa tässä näin. Tää on tosiaan kun en vielä päässyt osallistumaan tähän pajaan, niin mielenkiintoisen näköistä. Ilmeisesti jonkunnäköistä ammuntaa tuolla harrastetaan taustalla. Milloin sieltä kuuluu aina välillä? No, mä oon ollut esittelemässä nyt parin kierrosta näitä tiloja. Tuossa oli semmoisia kutsuvieraita opetushallituksesta, sivistystoimen johtoa eri kunnista ja niin poispäin. Ja vastaanotto tuntui olevan tosi hyvää. Opettajakunta oli sitten toisella kierroksella, tuossa 25 opettajaa, ne lähestyy kovin eri näkökulmasta, ehkä miten arjen pulmien kautta, miten täällä toimii toimintaa. Mutta kiva on ollut, kun on voinut innostaa ja kannustaa toisia, että tähän suuntaan kannattaa mennä. Ja paljon on tehty täällä oikeita valintoja aikanaan ja siitä on hyvä mieli. No, sanotaanko sille, että nyt kun on 4 kuukautta ottanut etäisyyttä tähän, niin aina vaan on voimistunut tavallaan se, että tosi hienossa projektissa sai olla mukana. Että kyllähän tänne on saatu niin kuin semmoiset puitteet ja aika omasta mielestäni onnistuneesti niin toteutettu sille, että sai olla niin kuin sai hyvää tukea siihen porukan mukaan siihen opettajakunnasta johtoryhmästä ja sitten taas niin kuin kunnan johtotasolla. Sitä kun on niin kuin arjessa täällä elää ja mäkin kun on semmoinen tunneihminen, niin mulla on aika paljon ne tunteet pelissä. Nyt on osannut ottaa vähän etäisyyttä, niin tuntuu tosi hyvältä vaan. Ja rupeaa tulemaan, mitä sä teet sitä, tätä. Jos on yksi asia, mitä me tänään harjoitamme, mitä tänään päätämme, mikä on se tärkeä asia, että me ollaan tänään olla. Se valinta meidän pitää tehdä valinta. Sitten kun me ollaan tehty se valinta, niin me voidaan miettiä. Mutta lääkkeeseen pitää uskaltaa ottaa riski. Eli itse asiassa tämä sana epäonnistu on jo vähän semmoinen sana, että sitä ei edes vielä halua enää käyttää. Sanoisin näin, että valmennus on lähtenyt vähän siitä samasta kuin opettaminen. No, ehkä ne kaksi perusviestiä, että syötä pallo vapaalle pelaajalle, eli luota toisiin ja sitten se, että koripallo on peli, jossa tulee paljon päätöksiä. Vaan olennainen asia, että yrityksiä pitää olla riittävästi. Kyllä tästä meidän opettajakunnasta on olemassa pelaajille, vaikka kuinka paljon tärpiä. Me aina sanotaan näin, että kypsä ihminen on kypsä pelaaja ja tässä kohtaa me kyllä ollaan jo nähty, että ja niistä pelaajista, jotka meillekin tulee, että ne on saanut hyvän peruskasvatuksen, hyvät lähdöt ja sen takia niistä on tullut myös menestyviä pelaajia. Se on kuitenkin se kypsä ihminen, se kaiken toiminnan perusta.